Onko kylmä, onko? Onko Hakkaraisella kylmä? Minä lähden pistämään levyn päälle. Joo. Oi voi voi. Elä nyt mä karkuun sieltä sillä aikana. Ethän. Joo. En minä kaavan viikko. Jos pysyn pystyssä. Joo. Semmosia me ollaan Hakkarainen kuule. Joo. Vai voi. Joo. Hakkarainen ja minä. Onkohan tämä jo vanha huo, tämä ruokakerma? Häh, mitä? Mitä sinä meinaat, Hakkarainen? Häh? Aakastaa se tuosta ja haistellaan ja sitten tuosta se vaikka maistellaan. Ei se oo merännyttä vielä. Sekaa vihanneksia ja en minä rupea susettamaan tänne tämmöstä. En minä jaksa tuota härveliä pyytää. Joo. Oho. Voi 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 sentään. Siellä sinä Hakkarainen vielä istut, näkään kusentaa.